Ja oikein paljon tervetuloa arvo pelikansa pelailujen pariin. Se on Merkur linjoilla pelaillaan Metal Gear Solid 5 The Phantom Painia taas pitkästä aikaa. Me tosiaan katsotaan, kun meillä on uusi logo. Mä en tiedä, näkyykö tuo, kyllähän tuo näkyy viime kerralla. Kyllä me viime kerralla tehtiin tuo logo. Vai tehtiinkö? En tiedä. Se on kuitenkin se M3. Special Unit of Success. Ei mitään muuta. Viime kerralla tosiaan korkattiin Afrikka. Mä tuossa sitten tähän väliin sitten myös ton Fable-pelailun korkkasin, joten sen vuoksi vähän niin kuin sitä tässä pelannut pitkän tovin. Mutta niin tällä pelissä viime kerralla tosiaan korkattiin Afrikka. Ensimmäinen tehtävä sillä tehty ja se meni yllättävän hyvin. Olen hieman ylpeä itsestäni, miten jopa onnistuin siinä loistamaan. Vaikkakaan me ei vieläkään saatu sitä Transformers. More than meets the eye. Transporter. Specialisti. Joo, Jason Stathami. Mutta me kyllä saadaan se jossain vaiheessa, ennen mitä myöhemmin, mä lupaan sen. Ja sitten edelleen mun varmaan pitäisi sekä offscreen ja vetäisi tässä yksi tehtävä sitten, niin saatais se homma tehtyä anyways. Mä en ole jälleenkään kerran, mä en ole tehnyt mitään näitä juttuja, näitä mä voisin periaatteessa tehdä offscreen ja nämä kaikki setit, mutta mä en jaksa. Se on paljon kivempi tehdä teidän kanssa, koska mä tiedän, että teitä kiinnostaa katsoa tää valikkoralli. Aivan helvetin paljon. Joten ihan sitä ajatellen mä sen teen. Samantien lyödään combat deploymentti liikkeelle. Saadaan lisää resursseja. Ja me varmastikin voitais tällä kertaa ruveta keskittyä näissä tehtävissä. Noitten juttujen. Siellä ei oo mitään. Siellä on, mitä nää? Body armoret, joo. Mä uskon body armoret vois olla ehkä. Kaasumaskit voisi myös olla aika. Periaatteessahan kaasumaskilla nyt sinänsä ei oo vielä ongelmaa, koska me käytetään vaan savukranaatteja. Mutta siinä vaiheessa otetaan niinku sleeping gas, mikä myöhemmin tulee. Niin. Se ei sitten enää kaasumaskeihissa pelitä. Savussa tosiaan se hyvä puoli, että vaikka kaasumaski on päällä, niin ei kuitenkaan näe sieltä mitään. Mitä tää on? Tuo on kameroita. Mitä tää on? Tää on decoys. Nuo nyt ei mua oikeastaan kiinnosta. Ne on aika helppo. Shotguns. Machine guns. En mä tiedä, onko nää nyt ongelmaksi ollut mulle. Body armor ja tää oli. Pitäisikö me heitä? Löydän kaasumaskeihin yksi tiimi. B-miehet lähtii sinne. Ja otetaan sitten body armoreihin lyödään 20% lossi. Se on B ja C. Uskaltanko mä käyttää meidän A-miehiä siellä? Mä tiedän, ehkä meitä B ja C sinne. Kyllä mä niinku onnistuan tossa, mutta saadaan lisää jamppereet sit saman tien jossain vaiheessa taakse. Pistetään nuo liikkeelle, niin saadaan jutut tehtyä sitä myöten. Ja. Base facilities, onko nää muuten vielä päivit? Command platform 28 minuuttia. Muuta 2/4. Okei. Meillä vissiin rahaa on ihan ok. Ei nyt itse asiassa oo. Mä just tokasin, että eihän meillä vittua rahaa yhtä. No okei, ei siinä. Se on se juttu. Development ei varmaan turha tässä vaiheessa ruveta katsomaan, koska ei siellä oo mitään sellaista, mitä mä haluaisin. Me saatiin aika hyvin kyllä kaikki päivitettyä. Se on tulossa. Se on tulossa vielä. Ja. Joo. Smokit päivitys on tulossa. EM-mainit on tulossa. Night Vision Googles, niitä nyt ei välttämättä tähän väliin tarvita. Burning Gold, ei, jumpsuit, ei me tarvita mitään. Lähetään ei noin sentään. Ei noinkaan. Herra Jumala, miten tää peli toimii? Lähetään tehtävällä. Meillä tällä hetkellä on, siellä on yksi päätehtävä. Se olisi Lingua Franca. Tell Africans interpreter working integrated gives to go and rescue the British prisoner known Viscount. Mitä siellä on? Interpret Africans, siellä on zoologisti, siellä on materials engineer, siellä on stun grenade blueprintit. Katsotaan meidän side opsia, koska näitäkin on aika helvetin paljon. Prisoner extraction ei tarvinnut tulla Afrikan central base campi. Näitä on ruvennut tulemaan, ollaan myös Afrikassa.
Prisoner Extraction, et Unlucky Dog, näistä mä ainakin tykkään. Heavy Infantrynkin voisi periaatteessa käydä lytäsemässä. Legendary Gunsmith, tän mä itse asiassa haluisin. Joo, tää me tullaan tänään tekemään, mä sanon sen teille arvon katselijat. Materialist Containers, Tank Unit, ja sit edelleen nää. Näitäkään saada tehty, come on. Come on, joku päivä vielä. Mutta tota noin, niin että mä tekis mieltä ottaa tuo. Afrin Central Base, mä en oikein. Ehkä me mennään vaan päätehtäviin. Löydä saman tien päätehtäviin. Tehtävä 14, Lingua Franca, pistetään kasetti pyöriin. There's a violent power struggle going on within the contract forces of Africa, the PF that ran security for the Mthinda oil field. Most of their key people are Afrikaners, but naturally for a South African organization, some of its founders are British. Details are sketchy, but apparently the Afrikaners are holding these British personnel for interrogation near Kaziba camp. We've been asked to rescue one of them, a man known as the Viscount. We don't have the Viscount's exact location, but he doesn't speak the Afrikaners' language, Afrikaans. They'll need an interpreter who speaks English in order to interrogate him. Meaning if we tail the interpreter, he'll lead us right to the target. By the way, the contract specifies that it's all right to ignore the other British prisoners. But the final decision is yours, boss. But the final decision is yours, boss. Eli me otetaan seuraa tän tyyppiä, joka vie meidät sen tyypin luo, joka me joudutaan sitten pelastamaan. Ja siellä matkalla on myös muita vankeja, jotka voidaan pelastaa. Jotka mä tiedän, että mä en tuu pelastaa, mutta samaan aikaan mua omatunto rupes soivaamaan jotain sen sellaista tekemään. Eikö me varmaan tonne mennä? Kaziba kämppi on varmaan se, mikä meillä on tällä hetkellä sitä niinku kohteen. Päivitetään gearit. Uudet uskaliaat gearimme. Mä mietin, että tarvitaanko me nyt oikeesti sniperia vielä, koska siis eihän meillä nyt oo silleen niinku mitään. Mä otan bodyn kyllä. Tätä noin Didokin mukaan bodyks. Decoita mä käsin. Siis mä hokasin, että mä oon tosi paljon käyttänyt decoita, ja siitä tulikin kommentti, että mitä enempi niitä käyttää, niin sitä vähemmin ne rupeaa enää vihollisia kiinnostamaan, ja se kyllä on täysin paikkansa pitävä juttu. Mutta tota, kyllä tuo sniperi periaatteessa on aika useless, koska meillä ei ole siihen suppressori. Mutta ei meillä nyt periaatteessa mitään muutakaan on selkään oo. Toisaalta ei me kyllä tarvitakaan siihen selkään mitään. Mennään nyt näin, aivan sama. Lähdetäänkö me illalla? Lähdetään as soon as possible, koska tää on niin... Niin kuule, kiireinen tehtävä. So rushy. Katsotaan mitä menee. Mä voisin sanoa taas, että tää on tosi paska tehtävä. Mä en muista, mutta niin, mä en tiedä miten tää tehdään. Mutta... Eiköhän se ole teillä kaikilla jo tiedossa, että mä en tiedä miten näitä tehdään. Mutta teen ne silti. Tavalla tai toisella. The Venom Snake Way. Mä ryömin sinne tänne ja koitan löytää paikkani maailmasta. Episode 14, Lingua Franca. Several high-level British CFA officials are being held by their Afrikaner colleagues. One of these prisoners is the rescue target, a guy known as the Viscount. The target's location is unknown, but they're bound to have an interpreter present when they interrogate him. We've used info from the intel unit to predict the interpreter's location. It's on your iDroid. Follow the interpreter and extract the target when you find him. Okei, okay, eli tuo on se oletettu paikka, missä se on, ja me laskeudutaan sinne, ja lähdetään seuraille. Otan minigunia ja ammutaan kaikki. Simple as that. Sit ländätään ja katsotaan mikä tilanne. Mikä taas on niinku kaikista hauskinta? On se, että mulla ei ole mitään hajua, miten nämä kontrollit tässä pelissä toimii. Se, että mä oon pelannut tyyliin niinku pleikkarilla nyt, okei, se ei juokse tosta. Vaan se juoksee tosta, aivan. Joo, mä oon pelannut Bloodborne. Se on se, mitä mä oon viimeksi hakannut niinku tosi paljon. Ja mulla on ne kontrollit nyt niinku tällä hetkellä päällä, mikä pikkasen ahistaa. Otanpa sieltä ehkä varmasti magasinet kuitenkin meille tulee kaveriksi. Magasinet kaveriksi, katsotaan mikä täällä on tilanne.
Enemy presence detected. The map has been updated. Eli. Analysis complete. Joo. Onpas pikkasen lähemmäsellä. Sieltä löytyy tuo meidän tyyppi. Ja meidän suinkaan ei pidä pelastaa tota kaveri, eikä tänne rahaa perässä, vaan tuo perässä rahattava kaveri on se... Extraction arrived at mother base. Se tulkki, kuka myös on vähän niinku ehkä vankina, mikä toki me voidaan varmaan pelastaa, mutta... Nyt meidän täytyy siis seurata noita, jotka sitten johtaa meidät sinne oikeaan paikkaan, missä tapahtuu asioita. The map has been updated. Mitä dogis spottaa täällä? Siellä on ajoneuvo. The CFA are all business. Hard to believe they're interrogating their own. Situation must be worse than we thought. Analysis complete. That's not the target. Orders are only the Viscount gets rescued. Can't understand why he'd receive special treatment. But I don't imagine it'll be a problem to save the other prisoners too. Aivan, okei. Joo, eli ei sitten mitään. Eli me vaan seurataan tuota meidän kohdetta tuolla, mutta me voidaan pelastaa tää jatko, jos me halutaan. Pitääkö meidän koittaa pelastas? Mä oon sinne fiilis, että mä haluan ehkä koittaa. Se onko tonne kaasunaamari mies? Sen mä tuun niinku lippaankaan täältä. Afrikaans is the lingua franca for mercs in that area. If you're going to get any information from interrogations, you'll need an interpreter. Don't extract the interpreter just yet. If he doesn't turn up, they won't be able to... Decide the target's no longer any use to them. They won't hesitate to kill him. Tuosta nyt valitettavasti taisi niinku alertti tulla, mutta se ei mua haittaa. That prisoner you extracted wasn't the target, but we did get some information. Seems the prisoners aren't held together, and the cells and interrogation rooms are separate places. Doki spottaa jostain jotain sieltä jonku. Hipstään tästä yli nopeeta. Tässä mun niinku saada... Let's go. Jännittäviä hetkiä kyllä niinku. Niin, sneaking suitti tossa määrin on ihan kiva, koska ilmeisesti mä olisin päässyt aika vapaasti juokseen sen kaverin taakse. Kyykky juoksemaan sneaking suitista ei tosiaan pitäisi lähteä ääniä liikkuessa kyykyssä. Mun mielestä ei seisaltaakaan. En ole ihan täysin varma. Sprintin kuulevat, mutta sen perusjuoksu ei vissiin pitäisi kuulla. Niin se on siinä määrin huomattavasti kätevämpi. Okei, siellä on toinen vanki. Pitäisikö mä koittaa saada sekin mukaan? Analysis complete. Analysis complete. Mä oon niin aika varma siitä, että mä kusen tämän koko tehtävän sen takia, koska mä koitun pelastaa näitä tyyppejä, mutta tässä on tämä mystinen kivi, minkä yli me ei todennäköisesti päästä ryömimään, ja kohta Snake nousee ylös. Miksi tuutte tän? Onneksi mä oon silleen niin jännitä yhtään se, että te tuutte tän? Tästä vähän ryömin tähän suuntaan, onko se fine teille? Snakella nousi. Just näin, Snakella nousi. Tuttu, kun sillä on pakottava tarve. Te lähitte sinne? Miks te sinne lähitte? Onko mä ampuu suut? Extraction arrived at mother base. Huhhuh, ja vielä kerran huh. Siis mä en tiedä, mulla täytyy sanoa, mulla ohjaimessa oli jotain vikaa. Mä joudun ehkä vaihtaa mun ohjaimen. Koska niin jostain syystä... Mä en tiedä, mulla on tällaiset triggerin päällä tällaiset extra tatit, jotka vähän niin kuin parantaa näiden krippiä, mutta ei niistä nyt itsessään pitäisi olla mitään vikaa, mutta siis tuntuu, että ei välillä, vaikka sulla on tatti pohjassa, niin se ei ota kuitenkaan komentoa pohjaan, vaan
vaan se, että sulla on tatti pohjassa, niin siitä huolimatta, niin sä et liiku nopeata, vaan sä silleen niinku hitaasti kyykit eteenpäin. Siis tässä nyt on mitään järkeä, mitä mä selitän, mutta kyllä te tiedät. Se ei vaan ota niinku loppuun asti. Sitten nopeata kurotaan tilanne takaisin. Sitten meillä soi ovikello taas jostain kumman syystä. Okei. Okay. Mä en tiedä mitä tosiaan. Tänne kämppään muutettua nykyiseen. Tuntuu, että jatkuvasti vittu ovikello soi. Just leave me alone! Mut me koitetaan päästä vähän lähemmäs. Mä en tiedä, se hyvä idea, mutta me koitetaan päästä vähän lähemmäs. Uskallan mä nousta. Et sä nyt oikeesti kuulu tuota tömähystä. Mun mielestä aika lapsellista. On siellä sisällä ketään. Te vaan niinku seisotte siellä. Vai tuleeko se tyyppi tänne? Se on se, että ne tuo sen tyypin tänne. Pitääkö paikkansa? Mitä meillä Didok on tästä kaikesta? Toivot tuolla ylhäällä ketä. Se on myös timantti. Oh god. Siis ette te nyt oikeesti voi kuulla mun askeleita seinän läpi. Mun mielestä todella lapsellista. Siinä on kumimies. Kumimies ei satuta ketään. Mitäkö te jäitte tänne? D-Dog, shh, be quiet. Sieltä tulee joku jäbä, mutta mun mielestä tuo ei ole. Mitä tässä jäbä tuo jäbä tuolla, tuo jäbä? Mun ei pidä tyrmätä tota jätkää. Mun ei pidä tota kaapata. Mun mielestä. Vaan mun mielestä tuo just niin se, ketä meidän pitää seurata. Ja se vie meidät sen niin kuin vangin luo. Ja ei se vanki mun mielestä niin kuin oo. Ja kun mä uskaltaisin liikkua silleen. Mä en ainakaan niin nähnyt sitä täällä ikkunassa, että se olisi ollut. Se on niin kuin yritän kameraa pyörittää mahdollisimman kovasti. Mä vaan näen teidät. Ja D-Dog olisi kyllä spotannut se. Sä oot siellä ylhäällä, mutta sä kattelet vaan siihen suuntaan. Mitä niinku kelloa? Se on 3:15, eli aamukaan ei tuu kyllä vielä, vielä hetki. Mä otan kahvia tässä odotellessa kyllä niinku, koska mä näen. Mut tekis mieli puskee sisään ja piestä nuo, mut kun mä tiedän, että se ei oo se mun objekti. Mä nyt mietin, että onkohan mä mahdollisesti... Joo, siis tuon se interpreter, infinitive viscount. Identified Viscount. Extract Viscount. Siellä on joku kuvakiesta. Jei! Eli näetään joo. Okei. Okei, sinne tuli kaksi miestä vierekkäin. Found prisoner. Sieltä löytyy. Okei. Mä oon aika varma, että tuo on se Viscount. Vittu kun ymmärtäis mitä se sanoo. Me oltiin yllättävän hyvässä ajassa. Voidaanko me siis me? Meppä siihen seinälle takas. Kiitos. Me päästään, ei me päästäkään nousemaan. Mitäs mä nousen? Uskallanko mä nousta? Kukaan ei oo täällä näkemässä. Se on edelleenhan sen seinän takana. Ei vittu pilviä tulla. We are so screwed. Nää puhuu kieli, ei vittu mitään haju mitä ne puhuu kieli. Mut tuo tyyppi nyt on tulos tänne.
Ja mä mietin, että me voidaan periaatteessa siinä, siis mä oon aika varma, joo. En mä kyllä tiedä. Mut that guy, se näyttääkin vähän britiltä. Mä oon nyt vaan sen verran huonossa paikkaa, että me ei niinku... Kertaanko mä näkeen tosta? Mites mä noustan ylös? Mission info has been updated. The map has been updated. Ja te tuutte tänne. Mutta te ette tuu tänne, vaan te tuutte... Joo, te käännytte siihen. Aivan näin. Aivan näin. Siis me oltiin vaan vähän etuajasta täältä. Mä muistan jotenkin, kun mä olisin viimeksi tehnyt. Mä olisin vähän helvetisti myöhässä kaikesta. Mä en tiedä, mitä mä nyt teen toisella tavalla. Siinä me voidaan mennä vähän salakuuntelemaan, mitä täällä jutellaan. Mut varovasti, ettei meitä nähdä ja huomata ja... Caution. Rain approaching. Sade auttaa vaan meitä. Mä otan just in case jo niin kun... Smokeit tohon hollille. Se kaatu siihen. Eihän ne ammu sitä kuulusteluiden päätteeksi, ei mun mielestä. Mietit, voinko mä... Tekis minun nukuttaa tuo jävä tuolta ylhäältä. Sitten taas musta tuntuu, että jos mä... Nukutan sut kyllä siellä. Siis onko vaan niinku, että mun homma nyt tässä vaiheessa on sit kylmän viileesti. Pelastaa tuo jäbä tässä vaiheessa. Siis teenkö mä sen? Mä teen sen. Et nyt. Käydättää vielä tyyppi ovelta. Ei vissiin oteta tyyppi ovelta, kun siinä on joku ees. Voidaan mä lähteä liikkeelle. Sä spottasit. Tota noin. Et sen kimppu. Mä lähdetään tässä vaiheessa. Off we go. Mikä on täällä enää mitä? Menikö se doki sen kimppuun? Voitko mennä sen kimppuun? Ei. Nyt D-Dog perkele. Teet työtä käsketty. Mä lähden tähän suuntaan. Okei, se lähti sen kimppuun. Mä lähdetään pois täältä. Shit, mä tiedän, että se ottaa vähän silleen niinku... Pislaan takaisin äkkiä. D-Dog ottaa pikkasen hittiä tossa kyllä, mä tiedän sen, se on vähän ikävä. Okei, siin me koitaan. Mä en tiedä niinku feilasin, kun mä tän tehtävän. Mä oon täysin varma, mutta mä nyt teen näin. Me saatiin pelastettua se. Eiks se ollu se tehtävä tässä vaiheessa? Target extraction confirmed. Get yourself out of the hot zone. By chopper or by land. It's your choice. Mua vähän kiinnostais kyllä tuo spesiaalista. Oi, että kun mä oisin tajunnut ottaa sen mukaan aikaisemmin. Voinko mä lähteä kikkailemaan? Onko siellä muuten... Katotaan. Let's see. Okei, se rupee spottaa aika vitusti väkeä siellä kyllä. Mutta mä en tiedä, onko tää hirveen fiksu. Onko tää hirveen fiksu?
Okei, mitä Snake tekisi, jos mä olisin Snake? Okei, tuo menee herättämään ton. Toisaalta kun tekis mieli vaan lähteä täältä, mutta sit taas toisaalta taas tois kyllä hyötyä. Tosta jäbästä. Sä herätät sen tyypin siellä. Sä et sit voinut mennä siihen päälle. Et voinut mennä sinne päälle. 40 metriä. Te ootte hereillä siellä. Skyriteit vaan teille kaikille. Mä hetken aikaa tarkkailen tää mestaa. Katsotaan mitä täällä tapahtuu. Jos ne lähtee tosta, niin ne varmaan lähtee, ne lähtee vähän hajoamaan. Niin meillä saattaa tulla siinä niinku se on hyvä ikkuna. Nyt jos mä otetaan tuo jätkä mukaan. Se on siis täysin vaan niinku ekstra oppi, mutta niinku... Me ei kuitenkaan, me ei handla tätä kieltä vielä, niin se voisi olla ihan kätevä itse asiassa, että mä niinku opittais... Sä et tuu tänne. Sä vaan spottaat jatkuvasti. En, siis nää vaan istuu ja miettii täältä, mitä tuli tehtyä. Lukeetkö tää? A plussa, lääkemies, okei. Okay. A plussa lääkemies, tuu tänne. Can you please come to my place? Meillä tulee olla niin lystiä. Mother bases. Hashtag Kujama bileet. There you go. Hän voi yhdenkään repäsään tuolta. Pitäis me jättää uusi smoke tonne sisään. Tehän täysin sama hyökkäys mitä äsken. Siis mehän voidaan niinku ihan oikeesti silleen niinku apinoida tää meidän äskeinen hyökkäys. Täysin uudestaan. Täysin samalla lailla. Nukutaan tää jatka täällä. Mä en tiedä onks sulla kypärää, mutta mä muusin vaikka siihen. Ja nää täällä oikeesti tutkii, että mitä täällä nyt tapahtuu. Ja tota noin, niin siinä vaiheessa mä voin sitten niinku napauttaa vaikka uuden smokin tonne sisälle. Niinku noin. Ne on taas vittu ihan pihalla. Ne on taas ihan pihalla, että mitäs täällä tapahtuu. Sit vaan otan CQC-kombinaatio siitä. Sit vaan napataan timantti mukaan. Ja sit otetaan tää jäpä kanto. Ja mun mielestä täällä ei pitäis olla nyt sit niinku ketään. Tykkään tästä, miten tää savu silleen niinku kutittelee meidän silmiä. Myös ton talon ulkopuolella, tolleen seinien läpi. Ja sit me mennään tähän kiven taavaan piiloon ja me kutsutaan meille kopteri. Siinä. Okei, that's cool. Lähdään sinne. Off we go! Kannattu oikea tyyppi mukaan. Se oli ainut, kello hattu päässä, että mä luotan tää. Kaikilla, kello hattu päässä, niitä on pakko olla tärkeitä. Se oli aikanaan top hattia. Sotamaailmassa on tällainen bare. Ranskassa se on paskeri. Ne on kans tärkeet, että on paskeri. Toivot täällä ketään. Ei täällä vissiin ole ketään. Ei täällä vissiin ole ketään. Let's go. Sitten mä heitän sut siihen. Saat stunnan tonne kookki. Sitten mä otan nopeet capture cageit. kerätään vielä vähän Afrikan eläimistä. Mun mielestä me varmaan saadaan aika hyvin. Ja sit vielä vähän kukkii messiä, se on siinä. Saadaan me kerättyä kukat, kun meillä on tyyppi kyydissä. Todellakin saadaan. Let's go, D-Dog! Let's go! Off we go. Se meni ihan hyvin! Otan nyt vielä se pistoli tohon tolleen näyttää sille ammattimaiselta, ettei olla minkään tyhjä häkin kanssa.
Oltais voitu kyllä tuo käydä luuttaamassa. Mä oon aika varma, että siellä olisi ollut resursseja jonkin verran materiaaleja, mutta olkoon. Hyvä me! Hyvä meidän joukkue! Joo. Me lähdettiin sieltä jo. Voisiko tää niinku loppua jo? Mitä? Yes, mission complete. Boss, that was exceptional. Exceptional. Eli se on aasilla. Niin se menee. Joo. Ilmeisesti saatiin... Niin siis joo, nimenomaan tuo combat... Siitä ei tullut combat alerttia kuitenkaan. Mutta refleksi siitä lähti pois siitä meidän ensimmäisestä CQC-hyökkäyksestä. Joo, näinhän se oli. Näinhän se oli. Se meni ihan kelvollisesti kyllä näin olettaen. Mä uskon, että jos me oltaisiin jätetty tuo tyyppi... No en tiedä, kun tuo refleksi lähti kuitenkin veksi tuosta alkuun. Ja samalta menetettiin se perfect steltti siihen sitten perään, mutta tota... Jos olisi ollut niinkin suitti, mä mietin, että jos me oltaisiin jätetty tuo... kielitietäjä sinne, oltaisiin lähdetty, me oltaisiin saatu pikkasen nopeammin hoidettua tämä, ja sitä kautta me oltaisiin ehkä sitten saatu parempi rankki, mutta ei, ipa. Se meni kuitenkin, niin kuin rankilla jo väliin, kunhan silleen menee tyylikkäästi. Et mun mielestä meni aika tyylikkäästi. Käytettiin samaa kikkaa kahdesta. Fool me once, shame on something. Fool me twice, shame that motherfucker again. Jotenkin näin se menee, se vanha legenda sanonta. Boss, one of the other British prisoners filled us in about the Viscount. It turns out he's a real two-faced son of a bitch. He was planning to secure the MPLA's oil field rights for himself in exchange for swapping the CFA's alliance from the anti-government UNITA rebels to the state-backed MPLA. He hid this from the Afrikaners, but once he thought the jig was up, he tried to pin it on the other British personnel and take off. The Afrikaners captured him, and that was when he asked us to rescue him, and only him. I'll throw him in the brig for now, but we may have to be extra persuasive with this one. By the way, boss, we got some interesting news out of our friend the Viscount. He mentioned that more than a few PFs in the region have purchased Walker gears. The CFA's the same. That's Soviet Army technology, and it's still a prototype. Only Cypher could be leaking it to the PFs. But the question is, why? Sepa. Se on se isoin kysymys. Me saatiin Common Raven. Hyvä. Semmoista gerbiä ihan helvetisti. Me saatiin Black Mamba, mikä on totta kai hyvä juttu. Mun mielestä Black Mamba on jopa, en tiedä onko se nyt. Se ei ole yleisin. Se ei ole yleisin noista käärmeistä. Eli siinä määrin se oli aika ketlaakin löyty. Ei ole missään nimessä mikään rare, mutta tota, no, ne on listattu sinne kanssa, niitä, miten ne löytyy, mutta tota, no, niin mun mielestä Black Mamba on sellainen, ei ihan joka päivä tule vastaan. Me saatiin siitä myös sitten tuo emblemi. Black Mamba emblem. Trumpet Hornbill. En ole ihan varma, oliko tämäkään nyt silleen ihan jokapäiväinen, tai sitten se on. En tiedä, mutta me saatiin. Me saatiin myös eliittisotilas. Muistako tämän jätkä? Stalking Cat. Se me otettiin. Se on kirurgi. Ja se puhuu afrikaanssia. Mun mielestä tosi siisti. Meillä on lääkäri, ketä me ei ymmärretä. Cunning Stallion, Materials Engineer. Voi, oispa ollut joku toinen. Interpreter Afrikaans. Okei, eli nyt me ymmärretään sitä meidän lääkäriä. Meidän kirurgista tuli myös random miehi sieltä tänne. Se meni hyvin. Mut nyt mä uskon, mä ehkä teen sen sidequestin. Sen. Legendary. Legendary, tota noin, weaponsmith. Mä uskon, että siinä voisi olla silleen niinku... Seuraava plan. Side ops list updated. One of the latest missions to come in is connected to the Walker gears. This could be our chance to close in on Cypher. Take a look at your mission list.